Mene säkin kotiis. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Painu vittuu, saatana. Haista paska. Kyllä tää on hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylite se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei ole varmaa. Nytkin se on jo 5 markkaakin tuottaa olla bensa, niin kyllä se on hirvittää oikeeta. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveä kallista? Saatana. Vitun mulkku. Heitä ihtes mäkkeä, saatanan nulikka. Vitun dorka. Heitä ihtes mäkkeä, saatanan nulikka. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Painu helvettiin. Painu helvettiin. Ei vittu, pitiks sunkin nyt vittu tulla tähän haisemaan vittu? Ihan tarpeeks toi johki haisee ihan kuselle, niin vittu nyt täällä haisee kusia paska satana sekasin. No niin, kiitos sulle vittu. Haista paska. Ai jaha, täällä on vaan tämmöset merkit näköjään tänään. Ei jumalauta oikeesti vittu, koht kuule satana sattu ja sanot ketään ja pahasti. Saatana. Tuppa tänne näyttää tota vittu sormes, niin vittu mä syötän sen sulla. Painu vittuu, saatana. Ai jaha, täällä on vaan tämmöset merkit näköjään tänään. Ei jumalauta oikeesti vittu, koht kuule saatana sattuja sulla ketään ja pahasti. Mad.
Tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olitkin. Haista paska! Ite en kyllä noihin viinaksi ennen koske, kun minulla ruppee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Ai, ai, ai. Tuo pupiaakasta ihan kohteli. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika osto. Pojat pääsivät. Vitu dorkka. Mitä muistaa tytölle hymyillä? Mut helppaa on, hän on eri. Oi saatana! Se on helppoa, jos on mukana kaveri. Vai on helvetti. Metsä läpi juosten, oksat piiskas naamaan. Se järki kun mutta enemmän sattuttiin olla pelkure. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Kaikki takaisin kohdaksettiin. Tarjoa hiljaa. Kalvannut elämää
Harmaisin muodosta, hei! Mulle tarttis. Mitu mulle? Missä tää mun toi? Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. No ei haista vittu! Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Mitu dorkka? Painu vittu! Teijä on tänne kutsunut! Saatana! Kelkkipariutta! Ja väitte ole! Kelppa se on. Kelppa! Siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu tieltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Saatana leipää. Mitä sellaista, mitä ei ole parantaa. Saatana. Ei nyt saatana sinne, kun se ei saatana kato nyt mikään siivo tieltä. Ei helvetti. Saatana moppi hankki. Eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aiko me immele tuolla tavalla käyttäen? Jumalan aika menee. Ruoja uudestaan, ettei hän mitään. 12 vuotta.